Niin täällä Los Angelesin Balboa Centerissä ensimmäinen tasoluokittelupäivä edessä ja haastattelussa naisten Special Olympics Unified joukkueen Ilona Ahti ja Alina Sipari. Mitkä on tunnelmat näin ennen ensimmäistä tasoluokitteluottelua? Huiput, odotusta, jännitystä. Joo, vähän jännittää. Se on maksimissaan 15 minuutin peliä, pelataan Uruguayta vastaan. Ja Unified joukkueita ei nyt ollut naisissa 7 vastaan 7, kun montako se oli? 6. Niin saa nyt nähdä paljonko he päästään pelaamaan. Eli vastassa Uruguay, eteläamerikkalainen joukkue, joilla on tänne toki lyhyempi matka kuin meillä, mutta Suomesta katsottuna eksoottinen joukkue. Siellä on heti kreikkalaiset fanit kannustamassa Suomen naisten joukkuetta. Mutta miltä tuntuu pelata eteläamerikkalaisia vastaan? Kyseessä on kuitenkin jalkapallon suurvalta. Huipulta. Tosi mieletöntä, että mun mielestä en mä osaa sanoa kuvailla. Se on vaan siis tosi huikea asia. Pääsee pelaamaan näin isoa joukkuetta tai silleen. Joo, kuulosti siltä, että noi naisten Unified-joukkueet on niinku ihan joka puolelta maailmaa. Et tosi kiva katsoa, että millainen meininki ja miten pelataan. Joo. Mitä maita siellä muun muassa oli mukana? Mitäs ne nyt oli? Serbia oli Serbia ja sitten toi Norsunluurannikko. Ja Unkari. Niin. Ja sitten sitä kuudetta me ei muuten edes kuultu, että mikä se on. Mutta ihan hyvä sekoitus. Hyvä sekoitus. Niin. Fiilis on hyvä. Meillä on mahtava tiimihenki. Ollaan valmiit mihin vaan. Kaikki on ystävällisiä toisilleen ja niinku oman joukkueen puolelta. Ja myös me yritetään olla ystävällisiä myös niille vastustajille. Joo. Et se on niinku tärkeintä pelissä. Niin kannustetaan niitäkin. Mitäs pelipaikkoja te pelaatte tänään ja mitä niiden paikkojen pelaaminen sitten vaatii? Ei oo vielä tietoa. No kyllähän sä ne hyökkäät. No joo, mut siis... Hyökkää. En mä tiedä kumpaa sitten. Niin. Mäkin puolustan, mutta ei me oikein tiedetä vielä. Hienoa. Ei tässä sit mitään muuta kuin tsemppiä luokittelupeleihin ja tänään on myös sit myöhemmin edessä avajaiset. Kyllä. Vähän Stevie Wonderia, vähän Avril Lavigne, Jimmy Kimmel. Kaikkea näitä. Michelle Obama. Mikä on oikein hieno nainen ja hieno presidentin vaimo, että sitä odotan innolla. Miten Stevie Wonder? Voisitte sitten vetää vähän jotain biisiä? En mä tiedä se biisi ollenkaan. Sano joku biisi, niin mä aloitan. I just go to say I love you. I just called to say how much I care. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin Balboa Center, Los Angeles.